oikein tiedä, että nyt jos sä haluat niin kuin ilmoittautua. Hei, mä oon Pentti Kotkaniemi, ohjelmassa Sirkku Peltola, hienoa näytelmää Ihmisellinen mies. Tämä kertoo suomalaisista ihmisistä tämän päivän Suomessa, pienistä ihmisistä suurine iloine ja suurine surune ja erittäin niin kuin lämmin ja koskettava näytelmä ja hienoa huumoria. Ja Sirkku Peltola on suuri humorista. Mutta paljon! Kato, saako? Mä näytän, mä näkisin. Mullahan on sellainen periaate, että harjoituksissa on oltava hauskaa, koska se on kuitenkin raskasta kuluttavaa duunia, niin jos ei siellä ole hauskaa, niin silloin voi hyvinkin käydä niin, että huomenna ei enää tule ketään ihmisiä sinne harjoittelemaan. Eli hauskaa olla pitää. Se, että meillä on hauskaa harjoituksissa, ei tietysti takaa vielä lopputuloksen suhteen mitään niin kuin onnistumista, mutta on nyt paljon kivempi naureskella siellä harjoituksessa, kun vääntää itkua ja hammasten kiristystä. Nyt jos me onnistutaan, niin tästä tulee kyllä hyvä esitys. Nyt on vielä viikkoaikaa, melkein 2 viikkoaikaa ensi iltaa, kun tätä puhun. Jos tämä onnistuu, niin kuin kaikki me hartaasti tietysti toivomme, niin tästä tulee niin hyvä esitys, että se on kerta kaikkiaan nähtävä.